Pelataan Exittiä taas, kiva juttu. Joo, vähän pelataan taas. Ai jumankautta, siikatka mun kampausta. Jumalaitseen. Täällä lähdetään bilettään, hei. Pitäisikö tää meikki-blogi? Kuinka pistetään hiukset näin ihanasti? Joo, ei. Mitä me tehtiin viimeksi? Käytiin linnassa, niin olikin. Mulla oli, joo, hommat tää kesken. Niinku mitä? Niin, meidän piti sinne kattoo menoja. Mihin mä pistin tähän? Kattokaa, meillä oli ihan älyttömät määrät näitä silmiä. Kyllä niinku riittää. Mitäs niissä pitää tehdä? Pitiks niissä pitää mitään? Uust. Eiks ne just näet ollu? Ei niin perlaa tehnyt mitään. Joo, ei. Mikä tää on? Cloak of Distortion. Invisibility, sneak to teleport. Alright. Aha, consumes enterperos for its charge. Cool. Cooli luuli. Ai vitsi. Enderbow. Hei. Täällä on erittäin pimeä, mua pilottaa. Mennä nukkuu. Mennä vähän nukkuu. Ihanaa. Pistin tähän pari musiikkiboksia silleen, tossa on tommonen kaljaständi, siellä voi pryyä perskoo. Voi hitto. Mihinkään se lähti? Lähti kiitää, kuin tähti. Ai saatana. Tipuin alas. Show me the way. Pitäskö meidän lähteä? Ai niin, mun ei pitää nyt telspa porska. Hei, perskele. On mulla meteorit helmet. Mä sain sen takaasi. Ihana jutka. Hei, pääske minun sisään, kiitos. Pitäskö hän pistää ovi? Joo, pistetään se ovi. Mulla on joku 100 ovea jossain. Siihen mun tuoli tommonen... Pistää siihen ironia doori. Irony door. Eiku... Tää näin sittenkin. Päästään pois sisään. Tälleen. Hän otetaan toi neemän mitään nappeja se pistää. Joo. Eiks meillä joku semmonen staffi jossain ollu? Hei vitsi, ne oli se on täällä. Tuolla. Staff. Electric staff. Mulla on elektrikkiä tossa noin. Eiku mitä hitto muut siihen tarvittiin muuta? Oliks mulla hei enchantment table? Olihan musta jo yläkerrassa. Kattokaa, mennä vaan tekee. Mitä tänne mentiin tästä näin? Hui hitto! Se olikin tommonen ender pearl. Vähänkö säikäi? Unbreaking! No en mä jaksa muippista. Hei, tietäis mun vähän vaivastuttaa? Joo, nyt lähdetään etsimään endportalia. Onko meillä... On meillä leipä mukana. Aika hillo juttu. Joo. Chipiu! Okei, tonne päin. Aina mä näin sen takaisin mulle. Tuli ennen... Ihana. Mihin päin me meni? Häh? Tänne päin. Kulkuset! Joten heli se... Mikä täällä on? Se on... Tommonen vuori. What the fuck is that? This thing in here. Some kind of pillar. Pilari. Ei siellä oo mitään. Joko me ollaan? Ei olla me. Tulee tapakasi. Hei, mikä tää on? Hani, se on ansa. En mene sinne. Mene tästä. Ohi tulivuorien. Syvän laaksoon, josta löytyy mumea. Joo, katsotaas. Venataan vähän nää latalle nää junkit.
Vähänkö me tapetaan oikeesti Ender Dragoni joskus? Mikä tuolla? Se on lintu. Oli vain lintu, joka lensi siellä taivaalla. Etsi elämäänsä sieltä. Oh yeah, me tiputtiin. Jokos me ollaan perillä. Hui hitto! Tänne päin. Älä lähe karkuun! Mihin se meni? Täällä. Oliko se tonne päin? Mihin tonne? Jää, pädä päähän ne on. Hui, vähän nyt jumittaa. No, älä kuole mun. Älä kiva juttu. Hui, perskele. En näin nopeasti mun löyty. Hei, siinä siellä varjossa. Hei, tuolta on kukka, vähän kyllä hakee. Ihana. Okei. Sinne, niin. Thank you. Hetkinen. Mitä hittoa? Mihinkäs se meni? Saanko mä sen takaisin? Mihin helkuttiin se meni? En tiedä, kuulkaa nyt. No ihan sama, mulla on nyt 39 vielä. Siis mitä hittoa? Menis mun nyt ohi oikeesti? Tässä. Tossa on tämmönen kukka, juman geissi. Turpakki ei pysty tolle huutaa. Tulee... aistuskohtaus. Okei. Missä se nyt menee? Siinä. Se on jossain täällä. Hitto kun täällä on puuta. Onko mulla kirves? No ei oo. Ui jumakauta, nyt löyty. Nyt löyty. Onks mun lapio ees? Arvatkaa. Mulla on mitään lapioa. Ei minulla lapioida mitään. Joo, tästä mennään. Eiks mennäkin? Tonne päin. No mennään vähän alas tästä. Tippa, tippa, tipetittap. Tipe, tipe, tippantap. Mennään alaspäin ja kaivetaan tunneli sinne kuolemaan. Sieltä löytyy tunnelmaa. Lähdetään laulamaan. No en tiedä. Vähän kylkeä nyt vähän väsyttää, kuulkaa nyt. Usotekstyä. Te varmaan uso nyt. Me ollaan nyt täällä. Pistää vähän valoa. Tuonne päin, hei. Yeah. Pitäisikö mennä tänään jo vähän? En mä tiedä näillä armorin uskontako mennä. Meillä on vaan kuin diamond chestplate. Pitäisikö hakea niitä parempia sen meidän kaapista? Ui vitsi rauta. En ota. En ota. Hei, come on. Suoraan alapuolemaan on hirvettävä meininki. Ai niin, siinä on se saatana laava juttu. Ihana juttu. Pitää muistaa se. Alright. Hehehehe. Vähänkö löydettiin tää paikka? Tossa on muuta silverfissi. Koska se kestää niin kauan hakkaa. Katsotaan, koska se toiminen tulee... alkaa nopeasti ja... se ei irtoa. Hui, shh. Et tuu yhtä ahisteja tänne. No mun se on assu. Mua. Hui, hitto, mikä se tuli? Hui, elämetti! Elämme sinne! Ei! Hui!
Fucking satti. Nyt tuli kuulua alema kuule. Menehän helvettiin siitä nukkumaan. Niin niin lisää porukkaa. Ei fucking perse. Nyt! Kävi hassusti. Tää tulee vettä noittu ikävästi. Ikävästi tulee vedenä. Fucking shit. Toimisiko se, jos mä pistän siihen vaan laavat takaisin? I hope so. I fucking hatchin hope so. Hitto, kun mä aivan sen kohta. Ai vitsi. Onks tää joku juttu? Oha, siellä. No joo, nyt meillä on tää näin. Toivottavasti se nyt ei mennyt rikki. Muuten mä en pelaa ikinä enää tätä näin. Hyppään tonne laavaan. Mitä mun piti tehdä? Legia Bove. David Bove. Pistetään tuohon noin. Portal of End. Times is here. Group jotain tollas noin kiva juttu. Vuohas perkele. No hakataan ehkä nää pois. Ai vitsi. Kuis mon tossa? 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7, 6. Miks? No 6 just. En tiiä kuule. Enää rupee yhtään siksittelee. Siksaks. Tehään sormista takset. Ei, pyllyset lähti lisäkamaan. Joo. Tämähän nyt on hieno juttu. Onks mun mitään ensin? No ei oo, hyvä juttu. Voisi olla semmonen F16. No en mä enää jaksa. Käydään hakee laavaa ja sit tullaan takaisin. Hakataan sit. Käydään samalla jossain himassa. Ovi auki, täältä tulee. Tommonen ukko. Aha! Semmosen jekunulit vaan tehneet tänne. Hui hitsi, täällä on ukko. Sillä on kaverikin täällä. Mitä työ teitte täällä pimeässä luolassa? Kahdestaan. Ette mitään, okei. Okay. Ei se haittaa. Miksi tässä on tämmönen? Se oli bugi. Valoinen bugi. Hei, nyt ovi auki, tää lähtee kirveseilumaan. Onko täällä mitään? Voiks näissä löytyy mitään kivaa luuttia? En tiedä. Ei ainakaan vihollisia. Lähtenyt karkuun. Kuule, meitsi tulee tänne äkkiä, lähetään. Ei saatana, se jätkä tulee tänne näin. No, seko. Joo, seko jätkä. Hui, hitto, mikä tuolla on. Ku tommonen. Mites mä pääsen pois tänne? Ei kato mitään lepakkoa. Ei se tiedä mitään. Eiku tänne tuuti, hä? Ihan tylsä paikka. Nyt kyllä lähtee toi ovi tosta noin taskuun. Kiitos. Onks täällä jotain? Ei täällä jotain älämölyä. Kuka pitää älämölyä täällä? Mitäs täällä on? Kirjasto! Onko meillä kirjoja täällä? Ehkä on. Eiku tuolla yläkerrassa oli jotain siistiä. Mä haluan noin kirjat. Perkele, mulla ei oo mitään kirjimistä mukana. Saatais kyllä kivestä tehtyä. Ei mulla puutakaan. Ottaa tossa vähän puuta. Tarvitaan... Ei vitsi, kyllä tää varmaan jossain olisi tommonen crafting tableinkin, mutta en he jaksa. Lievä kahvikodessa. Noin. Rafting table. Okei, two stickens täällä. Hei tota. Mulla on nyt hirveästi tavaraa. Noin. Sitä pipipiu.
Back to the Stone Ages. Siellä on nyt semmoista. Hei, mä otan repun tosta noin, kiitos. Pistää sen kamaa. Toi. Rautaa, cobblestonea, noin. Kiva juttu. Tonne menee kaikki etsiä. On tommoista tämmöistä. Tossa on tollasta. Noita ei tarvita. Pistän tonne. Joo, näin. Hyvä. Hyvä juttu. Saadaan se meidän enchanters ruumis sieltä valmiiksi. Ruumis valmiiksi. Ai vitsi. Eiks toi ylhäällä ollut joku tommonen chesti? Näin mä muistelisin. Hei, tossa on chesti! Mitä hittoa? Siellä on kaksi kirjaa. Vähän Pepperi. Riittäisikö noin kirjat? En tiiä. Käydä kattoo yläkertaa. Onks tää ketään siistiä jätkää? No ei. Olisiko annatte seiniä tai jotain? Ei ollu. Ihan huono kirjasto. Ei ollu Da Vinci-koodi ees. No, mennään pois sitten. Menemme pois. Sen vois polttaa ton kirjasta. Hetkinen, nyt on pimeät häräkkiä pois. Mistäs mä tulin tänne? Muita. Menneekö tänne? Mitäs täältä löytyy? Herrevetin pimeät ainakin. Umpikuja. Hei Lepsi, mistä päin mä tulin? Mennään alaspäin. Hetkinen. Hui, hitto. Se on tossa toi. Merkki. Täällä on tää kirjasto. Mihin sä täältä pääsen? Ei mihinkään. Me pitäis niinku tonne päin mennä vähän tästä. Halleluja. Tuikkas turpaa. Tohon kun kuolisi hardcore, se voisi olla vähän helvetin hienoa. Eikä olisi joku hemmetin eepinen boss battle, jotain hullua bossia vastaan. Ja sit kuolisi johonkin tommoseen puskaan. Ai hitto. Hetkinen. Me mennään ihan väärään suuntaan. Mitäs helkuttia? Pitäisikö mun kaivaa nyt sinne? Se nyt täällä voinut olla. No oli pasko. Ei ollu. Jona. Mites syvällä se oli? Missä se reikä on tossa? Mitä? Hei, mitä? Mua pelottaa, mä oon eksynyt. Näkyisikö tosta? 27. Erittäin matalalla. Yksi vielä, ihanaa. Sitten mä en ole B. Jes, mitäs hittoa? Kuin saatana kaukana se nyt on? No on se aika kaukana, what the fuck? Hakataan sit tänne näin. Joko mentiin ohi? Ei vielä. Kyllä se tästä.
Hei, come on. Mä oon paikalla. Tässä silleen paikalla. No niin. Täällä ollaan. Joo. Toi nyt on ikävä juttu. Me tarvitaan 9 pukettia tommosta stuffia. Nine buckets of lava. Ja sit pitää toivoa, että se toimii. Tosta tulloo vettä. Tota noin, tuleeks tosta vettä? No sieltä tulee vettä. Kiva judanssi. Sieltäkin tulloo vettä. Kiitos. Hei, voisko loppua toi veden tulo? Noin. Aha. Niin meillä on noin bootsit. No niin, nyt siinä on yksi sourse. Vähän helvetin siisti. Ja nyt se levii tänne näin. Hei, what? What? No niin, kattokaa nyt. Hyvä juttu. Water began. Hei, mikä juttu tää nyt on? Joo. Kyllä tää nyt tälleen menee näköjään. Painun hemmettiin sitä. Kiitos. Sitten meillä on tuo vähän vettä taas. Jeps. No noin bootsit kun tekee toi. Tekee vedestä jäätä. No erittäin hyvät. Voi juosta vaan merien yli. Yli ja ympäri. No mites tää nyt tää? Ui jumas, siitä ei tullut vettä. Ihana juttu. Okei. Nyt me päästään tästä, kattokaa. Mistä me tultiin? Tuolta. Ui. Noin. Joo, nyt mennään takaisin kotiin päin. Käydään hakemaan vähän puketta ja sitten laavaa vaikka tuot jostain tulivuorosta. Hui, saita. Oli kyllä hemmetin lähellä. Oli kyllä hyvä juttu. Noni. We at home. Siis meillä olisi ollut kirjoita, niin vaikka muille jakaa. No ei mitään. Eipä toi haetta. Mitä stringit on ollut? Mistä paperit sinne? Missä meillä on noin stringit? Mä oon täällä. No ei ollut. Materiaalit tuonne. Jysätetään nämä näin. Okei. Okay. Noni, R. Joo, pitää tehdä uusi timanttihakku. Ja sit pistää siihen enchantit. Timmakata. Oh, ei tullut aivastus vielä. Noi, tonne. Noista ompus vois tehdä niitä golden appleita. Mulla on aika paljon noita. Mistäs toi ovi tän jälkeen? Marmorit stickit vaikka tonin kanssa. Siitä... Ei kun sängyn vois pistää reppuun, tai pitää tossa noin. Pistetään toi tonne toi noin ja... Sit totta... Tehdään se tommonen niin kuin... Jumakaat, meillä oli tämmönen. Hei, voitais katsoa, kuinka paljon meillä on esosia. Meillä on ihan törkeästi 8. Me saadaan 2 timanttia tehtyä niistä. Eli saadaan 2 armor piecea tehtyä. Mitäs nää tarvitsee? Se on vissiin obsidiani, niin mä näin halusin.
R, joo. Okei. Ei jumakaan, pitäisikö noin skeilit tähän sittenkin? Noista tiifeistä kyllä tulisi Night Vision. Se on se kova. Nää tarvii vaan sitä letteriä. Ei jumakautta, kyllä me tähän noit tiifit. Tosin noin kyllä olisi parma, noi scaleit. Mitä mun piti hakea? Niin sitä... Sitä. Tarvitsemme siis sitä niin kuin laavaa. Elikkä hankitaan tosta vähän... Tuommoista... Eiks mulla ole timantteja? Mitä helvettiä? Onhan mulla tosta timantteja, jumakaata. Hirvee kasa. Eikö oo? No en tiiä kuule. Katsopa sieltä kaapista, kun mikä on tommonen chesti. Kyllä se on varmaan pari jo, hei. Siitä niin, mä pistän siihen enchantit. Mulla on 41 leveliä. Niin saadaan ihan hyvät systeemit. Pistän siihen vaikka... Jotain siistiä. Pitäisikö pistää Silk Touch? No ei varmaan pistetä. Tuo F on hyvä. Pitäisikö pistää Fortune? No en pistä. Unbreak, no olisi kiva, mutta se maksaa. Pistäkö Fortune? Pistetään Fortune 3. Siinä saadaan myös... Pistetään Unbreaking 1. Fortune 2. Ihana juttu. Siinä nyt pystytään tekemään jotain. Pystymme tekemään jotain. Heitä tuo toinen seinä, se on niin kulunut. Sinne. Ei lentänyt kuule. Pistää se tonne. Ei mä sinne pistä. Tuo. Nyt kokeillaan sitä vähän. Joo, vähän lähtee nopeasti. Tuliko sieltä yksi? Joo, hyvä juttu. Kattokaa nyt. Ihan törkeät vauhti lähtee. Jos olisi pistänyt vitosen, niin olisi mennyt nopeampaa. Hui hitto. Kyllä, kattokaa. Tota en halua ottaa, kun se lähtee niin hitaasti. Tähän tuli reikä. Paikattiin se. Okei, joo, voitaisiin jättää tää tähän näin tää jaksoa. Katsotaan ensi kerran lisää. Tehdään vähän chestpiecejä tai noita armor-juttuja. Mietin tossa, että teenkö... Scaleit vai noin tiifit. Scaleihin tarvitaan kyllä noita obsidioneet mulle sitten tuo. Mun ne vois olla kyllä paremmat tohon, kun mennään sen Ender Dragoniin. Noi scaleit. Mutta ei siinä mitään. Ihmetellään sitä ensi kerralla. Mä vaikka katon tosta nopeasti Wikipediasta, että kummat noista kannattaisi tehdä. Tiifit tosiaan oli semmoisen, niistä sen ainakin sen Night Visionin. Noista skeeleistä mä en muista mitä niistä. Ui hitto. Joo, mut hei, tsekkalaan next time lisää ja ihmetellään elämää. Ja armorit ja kaikki näköistä siistiä. Joo, hei muut, katsotaan siellä. Ja tälleen, alright. Moro.